Nyt olisi tällainen energiajuoma maistelussa kuin Pep Shark Rich. Lähdetään vähän maistelemaan, minkälaista on ja näin. Ensi avataan. No niin, sitten päästään maistelemaan. Tässä on sellainen aika pieni niin kuin sellainen mieto maku. Ei oikein juhlista tuota suutakaan, kun hörppäsee. Sellainen oikein mieto maku. On tää nyt ihan juotavaa, mutta jos esimerkiksi vertaan, niin kyllä ES tai Mekamissa vie voiton. Et ei ole mun mielestä oikein hellat niin kuin anna oikein tuntumaan suuhun ja pikkusen sillä lailla maistuu, mutta jotenkin sitten ei maistu. Eli sanotaan, että aika keskivertoista juotavaa.